Tässä olen minä, ilman tiimiä ja beissiä. Jätin tiimini, jotta saisin olla rauhassa ja vanha beissini räjäytettiin. Tässä videossa mä teen uuden basen ja musta tulee servun rikkain pelaaja. Elikkä siis mä löysin ihan hullun basepaikan, johon mä alkaisin väsää mun baseen, josta tulisi servu hienoin base, joten mennään videoon. No niin, nyt kun mulla on toi alue kaivettuna, niin mä haluan käyttää erikoista, mutta toimivaa taktiikkaa saada tämä alue kaivettua. Nimittäin bone mealaamalla mossia. Saan deepflightista muutettua mossia, joka mun instamainia kuokalla. Ja tää on toimiva taktiikka, nimittäin mulla on tätä bone mealia aika paljon. Kun sain ekan huoneen kaivettua, aloin räjäyttämään toista huonetta, johon tulisi minun farmini. No niin, mä sain räjäytettyä massiivisen alueen, johon tulee mun massiiviset farmit, joten on täyttämään tätä. No niin, mä sain nyt tämän tehtyä, tämän lattian tähän. Mulla tuli semmonen ongelma, että kun mä aion tehdä tähän vähän moss-farmeja, niin tää on liian pieni tämä minun alue tässä vieläkin. Tää ei mahu tähän poikittain tämmönen moss-farmi. Tähän näin, tää menee täältä seinästä yli, niin mun pitää varmaan laajentaa tätä vielä. Noniin, sit lähtee. Toivottavasti mun lattia ei mene rikki. Se saattaa muuta oikeasti mennä rikki. Aha, se ei mennyt. Oho, nyt mun lattiaan tuli uusi reikä. Sain seinät räjäytettyä ja lattian tehtyä, mutta nyt oli aika tehdä designi, joka tulisi baseen. No niin, mä sain tehtyä tämän designin tähän ja mä tuun lisäämään näihin chesteihin varmaan jotain kultaisia omenoita, fireworkkeja ja muuta nyt ihmiset käyttääkin. Jotain XP-pulleja ja jotain blokkeja. Mä tuun varmaan laajentamaan tänne suuntaan tai tonne. Nyt tää on symmetrinen varmaan ja Entrorit lisättiin kauppaan. Niitä voi ostaa nyt shopista. Ja mä käytin tässä lattiassa Iron Trapdooria ja Sea Lanterneitä. Ja joo, mä lisäsin näitä Ender Chestejä vaan vuoksi, että tää tuo vähän tämmöistä avaruusmaista teemaa tänne, kun täällä on näitä Ender Chestejä ja näitä rodeja. On ihan hullu donaa ja 5,5 miljoonaa. Joo, meitsi Baltopi 1. Ihan crashy. Mä maksan sulle joskus takaisin. Ei tarvi. Tää ihan hullua vaan server. Aha, lopettaaks Kana täällä häkkäämiseen? Hää? Mitä? Ei vaan kun täällä tultiin tiedätkö kiellettyjen modejen kaa. Löyttiin tää base. Ai meidän. Ja ei kun tää mun ja mun tiimi niinku. Niin sitä vetti ihan maan tasalle niin. Joo, mikä? Mitä sä teet tällä tiedolla? Kato mitä viivalle. Mä en hullu äijä. Mitä tää No itse oon tehnyt. Tästä tulee uusi baseviiva. Säkin olet niinku 12. En ole. Joo, tänne tulee mun farmit sitten. Mitä sun on sanoa pallos, kun sä oot 8?
No niin, mä sain nämä seinät tehtyä, tähän tulee vielä semmonen kupolikatto, mutta mun pitää nyt tehdä tähän designiin nämä pylväät tähän, niin no niin, katto on valmis. Tää ei oo täysin valmis. Mä lisään varmaan näiden G-lanterneiden päälle Iron Trapdooria. Mun pitää niiden taakse laittaa kuitenkin vipu tai joku redstone-blokki, jotta se trapdoor pysyy tuossa päällä eikä lennä siitä yli. Ja tähän tulee seuraavaksi moss-farmit. Ja mä tuun lisäämään tähän jonkun storage-systeemin. Joten seuraavaksi mä alan väsäämään niitä moss-farmeja. Siinä se nyt on ensimmäinen moduuli tätä moss-farmia. Mä sain tämän kokonaan tehtyä ja mä nyt tein tänne tämmösen vesisysteemi, että ne tulee tuolta alhaalta tänne, joten nyt testataan, että toimiiko tää. Tänne pitäisi tulla mossia. Joo, se toimii, sieltä tulee mossia. Ja täällä ei pitäisi käydä mitään erikoista tämmöstä cobblestoneja tai tommosta. Tästä me nähdään, että sinne tulee mossia. Noin. Mä nyt tein storage-systeemin. Tää näyttää vielä vähän kaljulta tää koppi, jossa se on se, josta ne päätyy tänne sulkerpakseihin. Ja tässä menee tämmönen putki, joka kuljettaa ne sinne. Mä halusin, että se storage-systeemi sijaitsee just tässä kohdalla, koska se olisi suoraan tässä edessä. Tää on jo tuottanut mulle 6 sulkerboxia mossia. Mä sain tehtyä tähän toisen farmin ja mä lisäsin tähän tämmöisen jutun. Kun mä haluan, että nämä menee myyntiin nämä mossit, niin ne menee tästä mun storage-systeemiin. Ja jos mä haluan tehdä jotain muuta näillä mosseilla, niin ne menee tästä vesihissistä tonne. Ja tuolla on komposteja, jotka tekee siitä bone mealia. Mä saan tämmöisen maanviljely XP-farme. Joten mä alan nyt väsäämään niitä toisia farmeja, jotta mulla olisi täydet tuotot tässä. Tässä se nyt on 4 moss-farmia. Ja mä arvioin, että tää tuottaa noin 2 miljoonaa tunnissa nää yhteensä, joten nyt mä tuun tekemään tunnin testin, kuinka paljon nää tuottaa. Afkaus on päättynyt, mä sain tunnissa noin
vähän päälle 2 tuplachestiä, joissa on shulkerboxeja ja joissa on mossia. On kyllä hankala sanoa toi asia. Ennen kuin mä myyn noin, mä voin näyttää, että miten tää toimii tää farmi-kokonaisuus yhdessään. Se farmi toimii sillain, että sieltä alhaalta tulee bone mealia mossiin, joka muuttaa siitä stonesta, jota siellä farmissa on, mossblokkia. Ja sitten se rikkoutuu. Sen jälkeen se laava ja vesi kohtaa, jonka jälkeen tulee stonea. Ja siitä muuttuu taas mossia. Ja lopulta ne mossit menevät osa kompostoreihin ja osa menee sinne alas. Ja menee niitä putkia pitkin sitten sinne storage-systeemiin. Tää on se putki, josta se tulee se mossi. Se menee tänne ylös. Ja täällä on sorting-systeemi, jotta vaan shulkerloadereihin menisi mossia. Ja tää on näin pitkä, jotta se keep-uppaisi tämän mossin määrän kanssa. Elikkä nää lataa ne mossit shulkerboxeihin, jonka kautta ne päätyy sitten sinne storageen. Joten no niin, mä alan nyt myymään tätä ja katsotaan paljon mä saan. Noin, mä sain kaiken myytyä. Ja yhteensä mä sain 2,3 miljoonaa kolikkoa, joka on aika paljon. Ja mä en tiedä mitä mä tuun tekemään näillä kolikoilla, koska näillä ei oikeastaan voi tehdä mitään paitsi ostaa shopista tavaraa. Ja tää tavara on erittäin halpaa verrattuna mun kolikkomäärään. No, mutta onpahan ainakin rahaa, jos sitä tarvii. Mutta tässä näette, että tämä on harvinainen tilaisuus, kun toimiva Afka hänen alt-käyttäjillään, jotta Timanttimiekka saisi pelaa. Ja katsokaa, kuinka mahtava tämä serveri niin on.